Helve! Onpa ton läskinyt tässä tiedottaa. Nyt on mahdollista tilata fanivaitoja. Minä pistän linkin tonne alle kuvaukseen, niin sieltä pääsee katsomaan, minkälaisia paitoja siellä on. Siellä oli kupparia ja miesten T-paitaa ja naisten T-paitaa. Ja taisi siellä olla lapsillekin kupparia ja sitten ihan pikkuvauvoillekin semmosia onesieta. Noin, että menkääpäs ostoksille vaan. Mutta jotta, tai koska tämmönen tiedottaminen on niin epäterveellistä, niin otetaan sitten pieni kivesvesi. Oi, tekipä se hypyä. Noin, ei muuta kuin ostoksille vaan. Se on moro.